Huomenta kaikille kuulijoille siellä ruudun takana. Mun nimi on Aila Kaunisvaara ja tulen Espoosta ja vinkkaan teille pienen osan realistisia nuorten kirjoja ja lopussa on pari selkokirjaakin, josta mainitsen. Mun ensimmäinen kirja on Angie Thomasin Mun vuoro. Kirjailijan edellinen kirja Viha, jonka kylvät oli erittäin suosittu ja syystä. Kirja käsitteli poliisiväkivaltaa Yhdysvalloissa ja se on ollutkin aika paljon esillä tämän Black Lives Matter-ilmiön taustalla ja tukena. Tässä kirjassa Mun vuoro ollaan edelleen samassa maailmassa, samassa ympäristössä. Kertojana on Bree-niminen 16-vuotias tyttö. Bree haaveilee räppärin urasta ja tässä kirjassa onkin aika paljon räppiä ja suosittelen kirjan lukemisen lisäksi myös kuuntelemaan tämän vaikka äänikirjana, jos on oikeudet johonkin äänikirjapalveluun. Nouseva, aivan loistava räppäri Jeboa lukee sitä ja mun mielestä aivan mielettömän oiva valinta, koska hän osaa rytmittää sen räpin lukemisen juuri oikein. Mutta mun vuoro. Brianna käy lukiota, sellaista taidelukiota, monikulttuurista taidelukiota, jossa on oppilaita, mustia, latinoita, mitä vaan, ja tosi paljon valkoisia opiskelijoita. Ja se lukio on sellainen, että koulu saa siitä kaikista maahanmuuttajataustaisista opiskelijoista tukea, eli se on tavallaan sen koulun elinehto. Mutta se ei tarkoita, että sieltä olisi kaikki niin kuin tasa-arvoisia siellä koulussa. Kyllä siellä niin kuin rotujen väliset ja taustojen väliset erot selvästi tulee esille ajan mittaan. Briannan isä kuoli, kun Brianna oli 4-vuotias ja isä oli oikein tällainen underground rapin legenda. Kaikki muistaa sen, kun näkee Briannan, ne tietää, että kenen tytär Brianna onkaan. Ja se on tavallaan vähän estekin Briannan haaveille päästä julkisuuteen räppärinä, koska kaikki muistaa, että mitä hänen isänsä on tehnyt. Jotenkin hänen pitää yrittää vielä enemmän kuin muiden. Ja täytyy hänen yrittää enemmän kuin muiden senkin vuoksi, koska hän on tyttö ja mustaihoinen. Briannalle perhe on ihan valtavan tärkeä. Nämä perheen ihmissuhteet tässä kirjan aikana valkenee tosi paljon. Tulee syvyyttä ja mukaan on veli. Äiti, joka on ollut tosi pahassa huumekoukussa, nyt ollut kuiville jo 8 vuotta, mutta perhe on tosi köyhä. Ei ole oikein ruokaa, eikä kaasut on pantu poikki ja muuta. Veli, joka kumma kyllä suhun ainoana on saanut akateemisen tutkinnon yliopistosta, ei ole saanut töitä ja toimii nyt pizzalähettinä, eli tosi vaatimattomissa oloissa elellään. Mukana on myös Poof-täti. Pikkasen Briannaa vaan 10 vuotta vanhempi, vähän niin kuin isosisko. Ja se auttaa Briannaa tässä räppiuralla. Siellä on kyllä taustalla sellainen, että se on itsekin vähän sekoilemassa johonkin huumejuttuja, että se ei ole ihan täysin luotettava manageri. Koulussa Brianna otetaan joku päivä tosi väkivaltaisesti kiinni, laitetaan nippusiteisiin, isketään maahan, sitä kuvataan ja muuta. Briannaa syytetään trokaamisesta, ja se on totta, hän trokasi karamellia. Hänet erotetaan koulusta muutamaksi päiväksi, ja siitä sisuuntuneena Brianna tekee tämän biisin Mun vuoro. Siitä ei tule vain paikallinen hitti, vaan ihan valtakunnallinen hitti. Sillä, niin, että muiden oppilaiden vanhemmat jopa tekee sellaisia vetomuksia, että tämä on vaarallista, tässä turmellaan meidän lapsia ja muuta. Kirja kuvaa hyvin tämän päivän Amerikkaa, tai oikeastaan aika Amerikkaa pitkän ajan takaakin. Tärkeä kirja, jossa käsitellään ystävyyttä, perhesuhteita, mutta ennen kaikkea rakenteellista rasismia. Suosittelen. Yksi parhaimpia viime vuonna ilmestyneitä suomennettuja kirjoja. Joo, mun seuraava kirja on Henriksin ja Kaplanin Tosi raskas reissu. Hyvin toisenlainen maailma kuin tuossa edellisessä kirjassa. Kirja on hyvin elokuvallinen, aivan lukiessa aivan kuin seurasi itse elokuva. Ja itse asiassa tästä on tehtykin elokuva, jota en ole vielä itse nähnyt. Kirjan päähenkilö on Veronika-niminen tyttö, joka käy lukiota. Hän on yksi koulun parhaimpia oppilaita. Hänellä on ihanat ystävät, bestikset ja ihana, komea Kevin, poikaystävä. Kaikki hyvin. Brianna haaveilee, että hän pääsee huippuyliopistoon. Jotenkin kaikki on hänen elämässä kohdillaan, paitsi Veronika epäilee olevansa raskaana. Se on ihan täysin mahdotonta. Veronika on tehnyt kaikkensa ehkäistäkseen ja muuta. Hän tuntee vähän syyllisyyttä, että miten hän on mokannut. Nimenomaan hän, ei poikaystävä, vaan hän. Ainut paikka, missä hän voi tehdä testin, on koulun WC. Kotona ei voi tehdä, eikä oikein missään muuallakaan.
Hän istuu siellä WC-kopissa ja jännittää ihan hirvittävästi sen tulosta. Vapisevat kädet saa hänet pudottamaan sen testin lattialle niin, että se testi lipeää sieltä kopin oven alle ulkopuolelle. Ja vessassa sattuu olemaan yksi ihminen. Vessassa on Veronikan vanha paras ystävä Bailey. He eivät ole enää vuosien olleet oikein yhdessä. Vähän niin kuin tiet lähtenyt erilleen, vähän erilaiset asiat kiinnostavat nykyään. Bailey nappaa sen testin sieltä ja kappas vaan. Ai, sulla on Veronika tällain sattunut. Veronika on ihan hädissään ja niin kuin häpeissään. Sanoo tytölle, että on hiljaa, anna sitä tänne, sä et saa puhua tästä kenellekään. Hän on ihan hermostunut. Ja toinen vaan niin kuin naureskelee siinä, että näin kävi meidän koulun priimukselle. Veronika tietää, että se ei voi puhua siitä kotona, mutta ei se voi oikein kertoa niille parhaille kavereillekaan. Mutta pakkohan hän sen on Kevinille kertoa. He menevät jonnekin ravintolaan ja Veronika jännittää se hirveästi. Ja lopulta hän saa sanottua Kevinille, että mä oon raskaana. Mutta Kevinpä ei yllätykään yhtään. Se reagoi siihen ihan luontevasti ja sanoi, että minä jopa aavistin tämän. Ja lopulta Kevinin on pakko tunnustaa, että se on edesauttanut asiaa. Kevin on oikeasti puhkonut niitä kondoimia, mitä he ovat käyttäneet harrastaessaan seksiä. Kevin on tietysti halunnut saattaa Veronikan raskaaksi. Ihan järkyttävä halpamainen teko. Veronika suuttuu, lähtee niiltä kannoiltaan siitä ja niin kuin on ihan raivoissa ja päättää jättää Kevinin. Mutta hän on myös tässä vaiheessa päättänyt jo tehdä abortin. Veronikan osavaltiossa se ei noin vaan onnistukaan, joten hän saa vihjeen, että 900 mailin päässä toisessa osavaltiossa se onnistuu alaikäisille ilman, että vanhemmat saa tietää. Mutta miten päästä sinne toiseen osavaltioon? Veronika ei keksi mitään muuta kuin mennä siihen tapaamaan sitä tyttöä, johon hän törmäsi siellä vessassa ja anella ja rukoilla, että lähde viemään mut, kun sulla on toi auto. Aikansa neuvoteltuaan he päätyvät siihen, että joo, kyllä, onnistuu, kunhan vähän käydään niissä paikoissa, mitkä mulle on tärkeitä siellä matkan varrella. Sitten alkaa ihan hillitön seikkailutarina ja matka kohti aborttiklinikkaa 900 mailin päähän. Välillä paetaan jotain verikoiria, välillä ollaan strippiklubilla, törmätään aborttivastaiseen mielenosoitukseen, auto varastetaan, hirmuisesti tapahtumia, mutta oikeastaan järkyttävin kaikista on se, että Kevin onkin kannoilla ja yrittää kaikin tavoin estää Veronikaa tekemästä aborttia. Vauhdikas, tosi viihdyttävä ja hyvä kirja. Kertoo ystävyydestä, ystävyyden palautumisesta, pinnallisuudesta, mutta ennen kaikkea naisen oikeudesta omaan kehoon ja naisen oikeudesta päättää, mitä sille keholle tehdään ja mitä sille tapahtuu. Suosittelen lämpimästi. Seuraavaa Busnellin Tyttönä olemisen säännöt muistuttaa jotenkin aika tavalla muutama vuosi sitten ilmestynyttä Näpit irti-kirjaa. Tässä kirjassa on lukiolaisikäinen tyttö, joka haaveilee, niin kuin edellisessäkin kirjassa, pääsevänsä huippuyliopistoon aikanaan. Ja tälläkin tytöllä on tosi hyvät mahdollisuudet siihen. Hän on tosi lahjakas, menestyy hyvin koulussa. Hänellä on kanssa se komea poikaystävä ja ne ihanat bestikset. Kaikki hyvin. Hänellä on äidinkielen opettajana herra Peks, komea. Kaikki nuoret tytöt koulussa vähän kuolaa sen perään. Se on tosi mukava ja kaikkien suosikkiopettaja. Niin myös Marinin. Tämä opettaja auttaa kauheasti Marinia tehtävissä ja joskus hän sanoo Marinille, että sä saat multa sen kirjan lainaa, että yppä kyytiin, niin käydään hakemassa. Ja Marin lähtee opettajan mukaan ja yllättäen siellä opettajan eteisessä opettaja ottaa ja suutelee Marinia. Ihan odottamatta Marin järkyttyy, kun taas opettaja on niin kuin vähän, että et sä tätä vähän niin kuin odottanutkin. Marin on siitä tosi hämillään, vähän syyttää itteensäkin, niin kuin usein tällaisissa tilanteissa, kun aikuinen lähestyy, niin uhri kokee olevansa itse siihen syyllinen. Marin ottaa puheeksi sen asian koulussa, mutta tämä opettaja onnistuu puhumaan kaiken itselleen edullisesti. Tässä oli varmaan joku väärinkäsitys ja miten tuossa nyt tuollaista tapahtuu, ei mitään ole tapahtunut. Marin on siitä tosi pettynyt. Muut koulutoverit vähän niin kuin kuittailee Marinille siitä, että sä yritit ihan oikeasti pilata sen Maxin uraa, että miten sä kehtaatkin. Mutta Marin ei jätä tätä asiaa siihen. Marin ystäviensä kanssa on toimittanut pitkään koulun nettilehteä ja hän päättää kirjoittaa sinne aiheesta. Eli tehdä tästä asiasta julkisen. Tai itse asiassa hän kirjoittaa sinne lehteen
tyttönä olemisen säännöt. Toinen asia, mikä erityisesti siellä häntä hiertää, on se tyttöjen pukeutumiseen liittyvä kontrolli. Pojat saa tulla ja mennä ja pukeutua miten vaan, mutta tyttöjen hameenhelman pituudella on tosi suuri merkitys, kun se nimittäin pahimmillaan saattaa häiritä miesopettajien ja opiskelijoiden opiskelurauhaa. Tärkeä kirja, Me Too ajan hengessä ja vähän feminismistä ja kaikesta muusta. Viihdyttävä ja nopealukuinen kirja. Seuraavaksi onkin Elina Kilkun Ihana tyttö. Elina Kilkku on teatteriohjaaja ja näytelmäkirjailija. Ja hän on kirjoittanut fiktiivisen kirjan, joka perustuu hänen omiin kokemuksiinsa. Kirjan päähenkilö on 15-vuotias Reeta, käy yläkoulua ja rakastaa teatteria, haaveilee, että siitä tulee joskus hänen ura ja ammatti. Hän huomaa koulun ilmoitustaululla, että lukiossa ollaan järjestämässä musikaalia Ihana tyttö ja sinne etsitään uusia näyttelijöitä. Vaikka Reetalla ei ihan ikä riitä siihen, niin hän kuitenkin hakeutuu sinne valintakokeisiin ja tulee valituksi. Ja itse asiassa tulee valituksi pääosaan. Siis kaikki toiveiden täyttymys toteutuu Reetalle. Aivan ihanaa. Reeta on aika yksinäinen ja perheessäkään häntä ei oikein huomioida. Isä on jo muutama vuosi sitten perustanut uuden perheen ja on ihan tyystin unohtanut Reetan, eikä äitikään oikein huomioi Reetaa. Ja Reetalla ei ole kavereitakaan, joten tämä teatterijuttu, musikaali, tulee juuri sopivaan saumaan hänelle. Hän pääsee siellä loistamaan oikein kaiken keskipisteenä. Olisin voinut suudella Jarmoa ja jokaista, joka osoitti suosiotaan aplodeilla ja viheltämällä. Annoin kehujen kihota päähän. Se tuntui pyörryttävän hyvältä. Minä olin upea, loistava, taitava, lahjakas, kaunis, ihana. Todellakin olin rakastunut teatteriin. Teatteri täyttää hänen koko elämänsä ja ajatuksensa sillä hetkellä. Tämä Jarmo on 40-vuotias ohjaaja täällä teatterissa, perheellinen mies, tosi mukava kaveri ja hän huomioi Reetaa tosi paljon. Reeta tulee aina vaan aikaisemmin harjoituksiin ja jää sinne myöhempään. Jarmo kehuskelee, sanoo Reeta, että sä oot paljon ikästäsi kypsempi, sulla on hyviä ajatuksia ja muita. Ja vähitellen ui Reetan liiveihin. He päätyvät seksisuhteeseen. Eli äidin ostamat puuvillapöksyt vaihtuu mustaan pitsiin. Reeta on hyvin otettu tästä opettajan huomiosta, mutta samaan aikaan vähän hämillä, että onko tämä nyt oikein vai onko tämä väärin. Sitten kaihertaa se, kun pitää koko ajan valehdella kotona, missä on menossa. Äiti ihmettelee, että miten sulla voi olla koko ajan niitä teatteriharjoituksia. Samoin musiikkiteatterin muut näyttelijät alkaa vähän epäilee, että jotain on meneillä ja heillekin pitää valehdella. Kaikki yrittää varoittaa Reetaa, mutta hän ei ota kuuluviin korviinsa, koska hän on niin jarmonsa ja sen tilanteen lumoissa. Mutta se salailu saa sen Reetan tuntemaan olonsa vielä entistäkin yksinäisemmäksi. Se, mikä oli alussa parasta, tuntuukin nyt tosi painavalta ja raskaalta. Tässä kirjassa, näytelmässä, musikaalissa on kaksi vaihtoehtoista loppuja. Katsoja, lukija saa itse valita, onko loppu onnellinen vai onko loppu surullinen. Se, mikä kirjailijan oma loppu oli. Itse asiassa tähän ratkaisuun on päädytty kirjailijan saaman palautteen perusteella. Katsottiin, että se todellinen oikea loppu olisi ollut liian raskasta lukijalle. Tämä on erittäin tärkeä kirja tähän Me Too-aikaan ja tärkeä muistutus siitä, miten haavoittuvainen joku nuori on tavoitellessa unelmia. Ja tämähän on tullut esille tosi paljon nyt luovalla alalla, miten helppo on käyttää sellaista ihmistä hyväkseen tai miten voi rikkoa nuoren, jonka seksuaalisuus on vasta heräämässä. Mä suosittelen, että tätä lukee myös ne aikuiset ja ehkä jopa ne isovanhemmatkin. Sitten seuraavana Siiri Enorannan Kesämyrsky. Kahden pojan rakkaustarina. Lapsuuden viimeinen kesä. Tämä kirja on äärettömän kiehtova, mystinen ja kaunis ja jää mieleen. Mulla oli ongelmia ja mä oon ymmärtänyt, että jollain muullakin on ollut samanlaisia ongelmia käynnistää tätä kirjaa. Mä aloitin itse asiassa useamman kerran tämän kirjan ja sitten mä vaan niin kuin päätin, että mun on pakko lukea tämä. Ja kun mä sen muutamat alkuluvut pääsin yli, niin sitten se kirja vei mukanansa. Sitä ei voinut oikeastaan laskea käsistään. Se oli pakko lukea sitten yhdeltä istumalta. Tapahtumapaikka on kaupunki, missä rikkaat ihmiset eivät enää kuljekaan pelkästään autoilla, vaan ilmassa lentävillä leijureilla.
lentureilla, anteeksi. Niitä on erilaisia, eri tehoisia, että siellä ilmatilassa on jo aikamoinen ruuhka, riippuen mihin aikaan päivästä ollaan liikenteessä. Ja näiden lenturien kehittämisen ja kehittymisen on edesauttanut se, että kaupungista löytyy tällaista mystistä indigo-nimistä ainetta, jota on jalostettu polttoaineeksi. Sitä ei ole missään muualla. Se huono puoli tässä indigossa on, tai tässä polttoaineessa, kun sitä kulutetaan, se erittää sellaista kuonaa, joka sieltä lentureista taivalta sataa ihmisten niskaan. Kadulla ihmiset kulkeekin sateenvarjojen kanssa niin kuin suojautuakseen siltä indigopölyltä. Se on aika ällöttävä. Välillä tuntuu, että oikeaa taivasta ei edes näkään, kun ruuhka-aika meneillään. Kirjan päähenkilö on 13-vuotias Andrew, joka käy sellaista eliittikoulua ja se on kiinnittänyt huomiota koulussa tällaiseen nokisiipijengin johtajaan, samanikäinen Josh. Andrew on oikeastaan aika lailla rakastunut tähän Joshiin. Joshilla on sisar Penelope, vuotta nuorempi sisar, ja sisar todisti sellaisen väkivaltaisen tapahtuman, itse asiassa murhan, ja traumatisoitui siitä valtavasti. Joutui jossain vaiheessa sairaalaan ihan siteisiin ja on nyt kotikartanossa hoidossa, mutta ei edelleenkään kykene palaamaan kouluun. Ja vanhemmat on aika epätoivoisia ja viimeisenä oljenkortena he ovat päättäneet kutsua paikalle lasten psykiatrin terapoimaan tätä tytärtä. Ja tämä psykiatri on sattumoisin Andrewn isä. Ja isä sanoi, että Andrew, että säkin voit tulla sinne kartanoon, siellä on kymmeniä huoneita ja tilaa ja lääniä vaikka kuinka. Ja Andrew tulee mukaan ja ajattelee, että jospa se tällä tavalla pääsisi lähemmäs sitä Joshia ja ehkä pääsisi jäseneksi nokisiipien jengiin. Sitten kun ne menee sinne kartanoon, niin kyllä se huomaa, että se Penelope todellakin tarvii apua. Se on tosi oikukas, se saa itkukohtauksia ja raivokohtauksia ja käyttäytyy aika sellainen tyrannimaisesti, hallitsee sitä koko perhettä. Äiti on jo vähän väsynyt Penelopeen touhuun, mutta isä edelleen paapoo sitä. Ja Andrew mietti, että pelaako jotain peliä, filmaako se, vai onko se oikeasti noin sekaisin toi tyttö? Ja tämä Penelope käyttäytyy tosi ikävästi. Mun oli hirveän vaikea pitää siitä hahmosta koko kirjan aikana. Mutta vähitellen kuitenkin Penelopen salaisuukset alkaa paljastua, perheen salaisuudet, aikuisillakin on salaisuuksia, jotka liittyy tähän indikoon, paljastuu lukijalle. Mutta ennen kaikkea tässä on merkittävä näiden kahden nuoren ystävyys ja rakkaus. Se, että ne on 13-vuotiaat, sillä ei ole sinänsä mitään merkitystä. Mä itse ajattelen, että sillä on se merkitys, että seuraavana kesänä he ovat jo nuoria. Tämä on semmoinen lapsuuden ja nuoruuden rajapinta. Ja se, mitä mökillä tai kartanossa tapahtuu, ratkaisee sen, että lapsuuden kesä on todellakin ohi. Kauniisti kuvailtu tarina, maalailtu maisemat, melkein sen voi aistia kaikilla aisteilla tämän kirjan. Paljon salaisuuksia, jännitteitä, mysteeriä, mutta ennen kaikkea naulitseva raakuus kirjan lopussa. Suosittelen tätäkin. Seuraavaksi Elisa Niemen Rikki revityt kirja kertoo narsismista ja läheisriippuvaisuudesta, mutta myös ystävyydestä, toivosta ja rakkaudesta. Mitä silloin voi tehdä, kun kaikkein pahin ihminen maailmassa on oman perheen jäsen? Voiko veljään jättää ja sysätä pois elämästä? Eve, 17-vuotias nuori nainen, on ammattikoulussa opiskelemassa lähihoitajaksi jo muutamaa vuotta, muuttanut poikaystävänsä kanssa yhteen. Jotenkin tuntuu, että elämä alkaa olemaan mallillaan, mutta ei se Juusen kanssa hyvin kuitenkaan sitten mene. Juuse, että tämä poikaystävä on tällainen jääkiekkolupaus ja se on aina treeneissä ja se ei ole koskaan lähtenyt. Evestä tuntui, että olikohan tämä ollenkaan hyvä ratkaisu muuttaa yhteen. Mutta kaikista eniten Even elämää varjostaa velipuoli. Iso velipuoli Jiska. Se pitää koko perhettä koko ajan valppaudessa. Ja Eve on niin kuin, että se ei voi seurata sivusta, mutta se ei voi mitenkään vaikuttaakaan siihen Jiskan käytökseen. Jiska on sellainen, joka tuhoaa kaikki ihmissuhteet, omansa ja muiden. Ja Eve tosiaan kokee siihen siitä ahdistusta ja vähän riittämättömyyttä ja muuta. Jiskan ja Even äiti kärsii masennuksesta ja paljastut syynä on tapahtumat Jiskan lapsuudesta. Jiskan isä on kuollut jo, siitäkään ei puhuta, siinä perheessä on tosi paljon tabuja, mutta kirjan edetessä nekin valkenee lukijalle ja antaa selityksen monelle käytökselle. Jiska rupeaa seurustelemaan yksinhuoltaja äidin kanssa ja kun tämä
tyttöystävän lapsi on Evellä hoidossa, niin tämä tyttö kertoo jotain järkyttäviä asioita, mitä siellä iskan ja äidin kotona tapahtuukaan, ja Even huoli vaan lisääntyy. Ei auta muuta kuin tehdä asialle jotain. Kirja päättyy todella dramaattisesti. Se on raju ja oikeastaan odottamatonkin, mutta siinä rajuudessaankin aika lohdullinen. Hyvä kertomus perheen sisäisestä dynamiikasta ja perheen sisällä olevista salaisuuksista. No niin, sitten seuraava kirja, Vilu Varento Be Cool, vie meidät ihan toisenlaiseen tunnelmaan. Tämä kirja voitti vuonna 2019 Sytytään lukemisen vimma-kilpailun, ja siinä kilpailussa etsittiin erityisesti poikia innostavaa lukemista. Ja voin kuvitella, että tämä onkin juuri oikea kohdeyleisö tälle kirjalle. Tässä kirjassa on, tämä kirja on varsinainen sillisana, salaatti. Tuntuu, että tässä on kaikkia genrejä sekoitettu aika mehevälläkin tavalla. Kirjan kertoja on Tassu-niminen poika, joka menee yläasteelle, ja sitä jo etukäteen jännittää se, että miten se sinne niin kuin sopeutuu siihen uuteen kouluun, ja se kauheasti miettii sitä, että kumpa en mokaisi heti, kun menen kouluun. Ja niinhän siinä käy, että nimenomaan hän mokaa. Tapahtuu kaiken näköistä noloja tilanteita koulun vessassa, mutta viimeistään siinä vaiheessa, kun hän koulun ruokasalissa kaataa hernekeittolautasen syliinsä ja saa raikuvat aplodit, hän on merkitty mies. Ja mitä enemmän hän yrittää olla mokaamatta, sitä enemmän hän kompastelee. Paljastuu, että Tassun isosisko oli muutama vuosi sitten samassa koulussa, ja hän se vasta oli mokaamisen mestari, oikea legenda. Kisse-sisko lopetti koulun, ja sen koommin ei ole näkynyt. Vanhemmat ei ole suostuneet kertomaan, että missä kisse edes on. Jotain hämärää on tapahtunut. Niin kuin kannessa näkyy, siinä on tällainen energiajuomapullo, Be Cool. Kaupungin ylpeyden aihe on energiajuomatehdas, joka valmistaa tätä Be Cool-juomaa, ja näitä juomia on sitten siellä koulussa. Joka paikassa oppilaat saavat aivan vapaasti juoda niitä. Jotain outoa siinä on, että joku sponssaa kallista energiajuomaa oppilaiden käyttöön. Tassu alkaakin epäilemään, että jotain hämärää on tekeillä, ja hän päättää parhaan kaverinsa Justuksen kanssa selvittää asioita. Justus on sellainen tyyppi, joka taas ei nolaannu, vaikka olisi syytäkin. Ja Justuksella on tällainenkin pakkomiele, että hän haluaa kasvattaa penistään. Vetoaa varmaan nuoriin lukijoihin. Ja enkä yhtään ihmettele, kun kirjailija Jyri Paretskoi kommentoi. Be Coolin rähvittömät jutut eivät sovellu yhdenkään kunnollisen nuoren luettavaksi. Muille nuorille vahva lukusuositus. Mä, kun luin tätä kirjaa, niin tämä on kyllä ihan selvästi Paretskoin oman K15-sarjan pikkuserkkukirja. Nopealukuista tekstiä, kohellusta ja kaikkea muuta, mutta kuitenkin pääosa henkilö on hyvin samaistuttava. Ja tässä on ystävyydestä ja kaikesta muusta löytymisestä. Vilu Varennolla on aivan loistavat kotisivut, joita päivitetään jatkuvasti, ja sieltä bongasin, että tänä vuonna ilmestyy kirjalle jatko, ja siellä taas seikkaillaankin erotiikkamessuilla ja otetaan puheeksi nettiseksit ja muut. Ja täältä Vilu Varennon sivulta löytyy kasvattajille ja opettajille ja muille tylsille aikuisille hyviä tehtäviä, vaikka luokkatilassa käytäväksi yhdessä. Seuraavaksi Catherine McQueen Amerikan kuninkaalliset. Tapahtuu nykyajassa. Ja kuinka ollakaan, Yhdysvaltoja hallitsee Washingtonin kuninkaallinen perhe. Siellä ei presidenttiä tai muuta valtarakennetta ole koskaan ollutkaan. Kirjan yksi päähenkilöistä, Patrice, on saamassa kruunun, kun hän isästä aika jättää. Eli sen verran perustuslakiin on kajottu, että myös tytär voi olla kruunun perillinen. Patrice tekee kaikkensa toimijakseen hyvin. Häntä aletaan jo ihan lapsesta saakka kouluttaa siihen tehtävään. Patricella on kaksi sisarta, kaksoset, Samantha ja Jeff. Ja Samantha jää koko ajan sisarensa varjoja ja muuta, mutta hän ottaa sitten hyödyn. Hän on varsinainen bileprinsessa, oikein semmoinen skandaalilehdistön lemmikki. Ja lisäksi mukana on Daphne. Veljen ex-tyttöystävä, varsinainen pyrkyri, joka haluaa keinolla millä hyvänsä päästä hoviin. Valtavasti juonitteluja, ihmissuhdekäänteitä, tuloja ja menoja. Aina kuitenkin yllätyksiä tulee sieltä nurkan takaa, eikä mikään ole selvää. Ja kirja päättyy sen verran herkullisesti, että mä ainakin odotan innolla saavani käsiini sen seuraavan osan. Viihdyttävä välipala. Seuraava kirja onkin sitten sääromaani, Sarah Crossanin Kuun nousu. Muistatte varmaan hänen edellisen sääromaaninsa Yksi, mikä kertoi
siamilaisista kaksosista. Hyvin traaginen ja kaunis ja hyvin kirjoitettu tarina. Ja tämä ei myöskään tuota pettymystä. Odotinkin tätä aika paljon ja luin yhdeltä istumalta. Rankka tarina, traaginen tarina ja kyyneliltäkään ei voi tässäkään, tämänkään kirjan ääressä säästyä. 17-vuotias Joe ei ole nähnyt veljään Ediä 10 vuoteen, eli isoveli katosi, kun Joe oli 7-vuotias. Isoveli sai juuri ajokortin, lainasi tätinsä autoa ja sen jälkeen ei ole kaveria näkynyt. Nimittäin tämä veli mokaili jotain ja poliisi pysäytti ja jonkun ajan kuluttua tämä pysäyttävä poliisi löydettiin kuolleena. Ja jäljet johtavat siihen, että Edi on nyt syytettynä poliisimurhasta. Ollut jo vankilassa 10 vuotta. Nyt on se päivä, kun teloituspäivämäärä on määrätty. Perhe ei ole ollut Edin kanssa juurikaan tekemisissä, koska täti on sitä mieltä, että Ed oli roisto ja me ei haluta sitä meidän elämään. Mutta nyt Joe päättää, että hän haluaa vielä käydä tapaamassa veljään. Hänellä riittää jo ikä, hän kerää kaiken mahdollisen omaisuuden ja lähtee Texasiin, löytää jonkun rotankolon, missä asuu ja käy sieltä käsin tapaamassa veljää vankilassa viimeisten viikkojen aikana. Veli on aika reipas, hyvän tuulinen ja tuntuu välillä, että se vähän lohduttaa enemmän Joeta kuin Joe Ediä. Asianajaja yrittää edelleen vedota tuomioistuimien vankilan johtoa ja kaikkea muuta, että kuolemantuomio peruttaisiin. Ja vääjäämättömästi ollaan lähestymässä sitä päivää, kun se pannaan käytäntöön. Raju, tärkeä kirja, joka kanssa jää kyllä mieleen kaiheutumaan pitkään, alkaa miettiä niin kuin elämän oikeudenmukaisuutta. Oliko tuomio ollenkaan oikein? Et sano, että hän ei murhannut sitä poliisia. Toinen säiromani, joka mulla on mukana, on Meresmaan Dodo. Tässä on tavallaan myös kolmion draamaa. 16-vuotias Iina, hänen poikaystävät vähän vanhempi, ja mukana on vielä Tuukan ex-tyttöystävä Sara. Tässä on tämmöisten kolmen ihmisen jännitteitä. Tuukka sairastaa masennusta ja on jotenkin omissa oloissaan. Ja Iinalla erityisesti on tällainen maailmantuska. Hän haluaa parantaa maailmaa, tehdä tästä planeetasta elinkelpoisemman. Ja tämä Dodo on omituinen vähän kissamainen, lepakkomainen olio, joka löytyy kaivoskaupungin luolasta. Ja sitä, se on sellainen myyttinen hahmo ja onko sitä oikeastaan olemassakaan. Tämä ei ole sitä lajityyppiä, että tämä puhuttelisi minua. Mutta minä tiedän, että täällä on lukijansa ja mä tiedän, että on lukijoita, jotka ovat pitäneet tästä tosi paljon. Mulle vähän jotenkin vieras kirja, varsinkin tuon kuun nousun jälkeen, niin ei sillä tavalla sytyttänyt. Mutta hyvä soljuva tekstiä tässäkin. Ja viimeisempänä realistisista esitän teille tihäpulssinovelleja. Äidinkielen opettajaliiton kustantama kokoelma 2000-luvulla ilmestyneitä suomalaisia novelleja ja täällä sanotaan vielä, että päähenkilöt ovat nuoria, tarinat sijoittuvat väljästi tulkiten nykytodellisuuteen, mutta tästä puuttuu kaikki historia, fantasia ja skifi. Ja mä uskon, että tämä ulkoisu ei ehkä ole kauhean houkutteleva, mutta mielettömän hyviä novelleja, 25 kappaletta, että varmaan tulee kulumaan äidinkielen tunneilla, kun tehdään novellianalyysejä. Tosi hyvä novellikokoelma. Sitten vielä muutama selkokirja, Marja-Leena Tiaisen Aateveljet, joka on suoraan kirjailija kirjoittanut selkomukaelmaksi. Tämä on vähän sen Pikkuskinin pikkuveli. Samanlaisia teemoja käsitellään, eli rasismia. Tässä kirjassa se on niin sitä kieltä, mitä tuolta somesta löytyy ja muuta, sitä mihin sä törmäät kadulla jossain mielenosoituksissa, rajat kiinni ihmisten ohikulkiessa ja muuta. Rankkaa tekstiä siitä, miten veli sietää sen, lähteekö mukaan vai yrittääkö jotenkin estää isoveliä menemästä yhä syvemmälle sinne rasismin syövereihin ja estää tapahtumassa jotain tosi väkivaltaista. Toinen kirja mulla tässä on Juuli Niemen Etkä vele yksin, aikanaan palkittu, tosi hyvä romaani. Ja tämä selkomukaelma todellakin seuraa sitä alkuperäistä kirjaa. Ja
Joo, tykkäsin tästä selkomukailmasta kyllä todella paljon ja suosittelen sitä. Ja viimeisin selkomukailma, mikä mulla on, Magdalena Hain, kauhuja, haiseva käsi. Mukailee tosi paljon sitä alkuperäistä kirjaa ja on myös todella hyvä selkomukailma alkuperäisestä kirjasta. Tässä oli tämä mun osuus. Kiitän teitä ja toivotan teille tosi hyvää ja mielenkiintoista loppupäivää. Kiitos. Moikka, mun nimi on Merja ja esittelen teille vuoden 2020 parhaimpia nuorten kaunouutuuksia. Ensimmäisenä mulla on Elisabeth Acevedon Kaikilla mausteilla. Acevedolta on aiemmin ilmestynyt säeromaani Runoilija X. Tämä ei ole säeromaani, mutta koostuu kuitenkin lyhyistä kappaleista ja on sen vuoksi helppolukuinen. Kirjan päähenkilö on 17-vuotias Emoni Santiago. Hän rakastaa ruoanlaittoa ja haaveilee kokin urasta. Emoni ei kuitenkaan voi suunnitella tulevaisuutta kauhean pitkälle, sillä hän on yksinhuoltaja äiti. Emonin maailman keskipiste on pieni tytär Emma, baby girl. Hän asuu yhdessä mumminsa, eli abuelansa kanssa. Emonin äiti on kuollut. Koulussa opettaja huomaa Emonin kiinnostuksen ruoanlaittoon ja ehdottaa tälle gastronomiakurssia. Kurssille osallistuu myös koulun uusi kundi Malaki Johnson, joka on ärsyttävää, mutta kuitenkin ihan söpö. Malaki kiinnostuu Emonista, mutta Emonia ihastuminen pelottaa. Ensirakkaus lapsen isän kanssa on jättänyt pelon luottaa muihin ihmisiin. Gastronomiakurssi huipentuu Espanjan matkaan, joka on vaiherikas ja hauska kokemus. Sen jälkeen, kun Emoni palaa kotiin, häntä odottaa kasa yllätyksiä, muun muassa tuloskuori yliopiston pääsykokeista. Virkistävä ja hieno nuorten kirja uutuus. Pidin, miten on kuvattu kauniisti teiniäitiyttä. Ja suosittelisin monen ikäisille lukijoille. Eli seuraavaksi Hollybornin Syitä itkeä julkisesti. Kirjan päähenkilö on 16-vuotias Amelie. Hän on herkkä ja ujo nuori, joka on kokenut kovia elämässään. Amelilla on ollut aikamoisia elämänmuutoksia. Hän on joutunut muuttamaan toiselle paikkakunnalle ja vaihtamaan koulua isän työn vuoksi. Taakse on jäänyt lukuisat ystävät ja poikaystävä Alfi. Uudessa koulussa Amelie osallistuu kykyjen etsintäkilpailuun. Hän on kirjoittanut pitkään omia lauluja, mutta ei ole esiintymispelon vuoksi niitä koskaan esittänyt julkisesti. Nyt kykyjen etsintäkilpailussa Amelie vihdoin uskaltautuu ja se kannattaa, sillä hän voittaa kilpailun. Koko koulu näkee Amelien lahjakkuuden. Yksi uusista ihailijoista on Riis. Koulun suosituin poika, joka soittaa bändissä. Kaksikkoa yhdistää heti kiinnostus musiikkiin. Riis suorastaan palvoo Ameliita, kehuu vuolaasti, järjestää romanttisia yllätyksiä, tukee musiikin teon kanssa. Ja kaksikko rakastuu. Amelie unohtaa Alfin kotipuolessa aika nopeasti. Ystävät kuitenkin varoittelevat Ameliita Riisistä, eli hänen kanssaan kannattaisi olla varuillaan. Amelie ei näitä varoituksia kuuntele. Kirjassa kuvataan tarkasti, miten tämä suhde muuttuu myrkylliseksi. Narsistinen ja mustasukkainen poika pitää mykkäkouluja, käyttäytyy ailahtelevasti ja julmasti Ameliita kohtaan. Suhde menee lopulta monin tavoin väkivaltaiseksi. Hyvin rankka kirja. Sisältövaroituksena sanoisin, että sisältää seksuaalista väkivaltaa. On siitä huolimatta myös toiveikas kirja. Suosittelisin harkiten ysiluokkalaisille ja sitä vanhemmille. Ashley Elstonin 10 kertaa sokkotreffit on jouluisa romanttinen komedia. Se kertoo 17-vuotiaasta Sophiesta, joka on juuri saanut kuulla, että poikaystävä Griffin haluaa erota. Sydän särkyneenä Sophie matkustaa
isovanhempiensa luokse joulun viettoon. Vastassa on koko värikäs suku, joille tämä ero täytyy selittää. No kun sukulaiset Sofin uutiset kuulevat, he keksivät hullun idean. Järjestetään Sofille 10 sokkotreffit siten, että jokainen sukulainen valitsee yhden treffikumppanin. Kirjassa päästään seuraamaan kaikenlaisia treffikommelluksia. Osa treffeistä on oikein mukavia, mutta mukaan mahtuu todella hirveitäkin kokemuksia, muun muassa pornoleffa Drive-in leffateatterissa. Treffien parhaat palat jaetaan tietysti someen ja kaikkiin kuviin täkätään eksä Griffin. Griffin ei tästä tietenkään riemastu. Huumoria ja romantiikkaa monen ikäisille. Maurene Goon Tämä biisi on sinulle sijoittuu K-popin maailmaan. Päähenkilöt Lucky ja Jack ovat Amerikan korealaisia. Lucky on palvottu K-pop-tähti, jonka elämä on hyvin rajattua ja monin tavoin varjeltua. Jack puolestaan työskentelee isänsä Lucky-firmassa, vaikka haaveilee valokuvaajan urasta. Nämä nuoret tapaavat, kun Lucky karkaa hotellista henkivartijansa silmien alta. Hongkongin yössä Jack törmää Luckyin, joka on unilääkkeiden vuoksi tokkurainen ja pelkissä hotellin aamutossuissa. Jack pitää Luckysta huolta ja vie sekavan tytön kotiinsa nukkumaan. Samalla Jackille selviää Luckyn todellinen henkilöllisyys. Lucky on valehdellut olevansa Fern ja laulavansa kirkkokuorossa. Kun Jack saa selville, että Lucky on todellisuudessa supertähti, hän saa idean. Kun hän toimittaa jutun Luckysta juorulehteen, hänestä voi tulla oikea valokuvaaja. Valheiden ylläpitäminen käy vaikeaksi puolin ja toisin, koska nuoret ihastuvat. Miten kauan totuutta voi salata toiselta ja onnistuuko maailmankuulun supertähden kulkea anonyymisti kaupungilla? Kevyt ja romanttinen kirja sopii yläkoululaisille. Satu Heimosen Soinnut solmussa kertoo Linnapadon jousiorkesterin nuorista. He ovat haasteen edessä, sillä ystävyysorkesteri Itävallassa on kutsunut heidät yhteiselle musiikkileirille. Paikkoja leirille on vain 10, joten kilpailu on kovaa ja treenata täytyy ahkerasti. Paikkaa leirillä tavoittelee muun muassa Anttoni, jolla on absoluuttinen sävelkorva, Inkeri, joka tosin tulee treeneihin aina väsyneenä, sekä vasta 14-vuotias Netta, joka on huippuhyvä sellisti. Tässä kirjassa on paljon henkilöhahmoja ja jokaisessa luvussa käsitellään aina yhtä nuorta. Kirja on rakenteen vuoksi aika haastava luettava. Luvassa on ystävyyttä, draamaa, ihastumista ja tietysti musiikkia. Sopii kaikille aihepiiristä kiinnostuneille. Päivi Lukkarilan Kuinka saavutetaan Chanshin. Seitsemäsluokkalainen Arsi pelaa CSGOta kavereidensa kanssa. Äiti tosin vetää aina välillä piuhat seinästä ja kieltää pelaamasta. Äiti haluaisi, että Arsi harrastaa urheilua. Arsia on kiusattu jo alakoulussa. Yläkoulu ei tuo tähän muutosta. Muotivaatteisiin pukeutuva Korsto kutsuu Arsia perseeksi ja häpäisee tämän koko koulun nähden. Lisäksi Arsia harmittaa, kun äiti ei suostu kertomaan mitään isästä. Arsi löytää äidin vanhoja valokuvia ja selailee niitä. Kuvista selviää, että äiti on joskus harrastanut karatea ja valokuvissa näkyvä mies näyttää kovasti Arsilta. Voisiko kyseessä olla hänen isänsä? Äidin riemuksi Arsi ilmoittautuu karatekurssille, ei tosin urheilu mielessään. Hän haluaa selvittää, kuka on hänen isänsä ja ehkä saada jotain apuja Korstolle kostamiseen. Onko Kosto kuitenkaan suloinen? Lukkarilan nettisivuilta löytyy tähän kirjaan liittyen erilaisia tehtäviä ja muita materiaaleja. Ottaisin seiskaluokkalaisten vinkkaus
pakettiin. Estelle Maskameen oikealla tavalla vääränlainen on Dimili-sarjan luojan uusin teos. Kirjan päähenkilö on 17-vuotias Vanessa Murphy. Hänen mielestään rakastuminen tietää vain sydän suruja. Vanessa haluaa deittailla ilman mitään sen vakavampaa. Hän on viime aikoina tapaillut Harrison Boydia ja nyt Madisonin bileissä kaksikko jälleen tapaa ja vetäytyy omiin oloihinsa. Vanessa strippaa Harrisonille ja Harrison kuvaa tämän puhelimellaan. Hyvin pian Harrison pyytää Vanessaa laskettelureissulle ja Vanessa säikähtää tätä aivan totaalisesti. Hän ei halua sitoutua. No, Harrison kostaa tämän jätetyksi tulemisen ja jakaa Vanessasta kuvatun videon julkisesti kaikkien nähtäville. Koko koulu siis näkee tämän videon. Vanessa kaksinaismoralismi suututtaa. Nyt häntä haukutaan lutkaksi ja Harrison saa olla ilman, että kukaan sanoo yhtään mitään. Tukena Vanessalla on onneksi paras ystävä China. Hän on ainoa, joka Vanessasta välittää. Isä ei voisi vähempää kiinnostaa Vanessan tekemiset. No, koulussa Kai-niminen kundi lähestyy Vanessaa ja kertoo, että hänkin on vihainen Harrisonille syystä, jota ei suostu paljastaa. Kaksikko suunnittelee kostoa. He muun muassa puhkovat Harrisonin auton renkaat ja varastavat tämän puhelimen ja hakkeroivat sen sisällön. Ja Harrison tietenkin ei tätä katso hyvällä ja koston kierre on valmis. Suosittelisin Dimili-sarjan lukeneille ja muille tämän genren ystäville. Hanna Kosonen on Jukka-Pekka Palviaisen uusi sarjan avaus. Sarjan avausosassa pähkäillään mopovarkautta. Ukki on kannustanut 15-vuotiasta Kaapoa hankkimaan itselleen mopon. Sattumalta koulun ihanin tyttö Jannika kauppaa Skyteam Mankiaan. Kaupat syntyvät nopeasti 1 000 euron hintaan. Kaapon onni loppuu lyhyeen, sillä Manki varastetaan kotipihalta jo samana iltana. Kaapo näkee ikkunasta, kuinka mopo nostetaan autoon, mutta hän ei tajua ottaa rekisterinumeroa ylös. Pian Kaapo saa varkailta viestin, maksa 200 euroa tai et enää näe mopoa. No, Kaapo ei tähän alistu, vaan lähtee selvittämään varkautta itse yhdessä ystäviensä kanssa. Tarinaa kerrotaan välillä myös pahisten näkökulmasta. Nämä osuudet on kursivoitu selkeyden vuoksi. Hauska, mukaansa tempaava sarjan aloitus. Suosittelisin 5-luokkalaisesta ylöspäin. Veera Salmen Kaunis ilma kuolla kertoo 2 nuoresta, Israsta ja Leosta. Isra on tullut Suomeen Marokosta. Itä-Helsingissä hän kuitenkin kokee olevansa häkissä kuin ähtärin panda. Tukena on onneksi rakas ystävä Riina, jonka kanssa syntyy Free the Pandas, tyttöjen ja pandojen vapautusjärjestö. Isran maailma kuitenkin romahtaa, sillä Riina hylkää hänet muiden kaverien vuoksi. Pian Isran ahdinko syvenee, sillä hän joutuu auto-onnettomuuteen, jossa Oscar eli Ocean kuolee. Onnettomuudesta leviää video, jossa näkyy, kuinka Isran Mustaf Eno ajoi autoa ja aiheutti onnettomuuden. Tämän vuoksi Isra saa koko koulun vihat niskoilleen. Leo oli 5-vuotias, kun äiti joutui vankilaan talousrikoksen vuoksi. Leon isä puolestaan on pilvitutkija, joka ilmoitti lähtevänsä matkalle, jolta ei koskaan palaa. Isästä muistona on vain Omega Speedmaster-kello, joka kulkee aina mukana. Tuosta hetkestä alkaen Leo on asunut lastenkodeissa ja vaihtuvissa perheissä.
Leo pitää erityisesti tieteestä ja elokuvista. Hänen lempielokuvansa on Leon, joka kertoo salamurhaajasta. Ehkä hän voisi alkaa sellaiseksi. Isra ja Leon kohtaavat koulussa ja ihastuvat. Isra kertoo suoraan, että hän haluaa kuolla, kun hän on ensin nähnyt pandat. Leo ei täysin ymmärrä, mistä on kysymys, mutta voi tuntea Isran surun. Yhdessä he päättävät karata. He varastavat auton ja lähtevät matkalle kohti Ähtärin eläinpuistoa. Surumielinen ja koskettava kirja, silti vauhdikas ja täynnä juonenkäänteitä. Suosittelisin kaseille ja yseille. Laura Suomelan Ilmatilaloukkaus kertoo 16-vuotiaasta Roosasta. Roosa ei ihan tiedä, mitä tekisi elämällään. Keiterin opinnot ovat keskeytyneet ja tulevaisuus näyttää epävarmalta. Roosan isä on kuollut ja äidillä on uusi miesystävä Jari. Välit äitiin sekä Jariin ovat ihan lämpimät siihen saakka, kunnes selviää, että Jari ja tämän poika Iiro ovat muuttamassa heille. Roosalle oma tila ja rauha on tärkeitä juttuja ja nyt joku on tunkeutumassa hänen reviirilleen. Lisäksi Iiro on aivan erilainen kuin Roosa. Hän puhuu vain kouluarvosanoista ja Roosan mielestä Iiro on tyly ja Iirokaan ei pidä Roosasta. Äiti on puun ja kuoren välissä eikä oikein tiedä mitä tekisi. Roosasta tuntuu, että äiti ei tue häntä. Sen vuoksi Roosa muuttaa väliaikaisesti kummitätinsä luo asumaan. Yllättävän sattumuksen kautta Roosa päätyy Ruisrokkiin, jossa hän tapaa Aksun. Aksun kanssa heillä syttyy läheiset välit. Ehkäpä Roosan tulevaisuudessa voisi sittenkin olla kivoja juttuja tiedossa. Sopii monenikäisille lukijoille. Emma-Sofianna Söderholmin Edes hetken elossa on esikoisteos. Kertoo Elsistä. Elsi on abiturientti, jonka perhe-elämä on todella solmussa. Elsin äiti on jättänyt perheen, muuttanut ulkomaille. Isä on masentunut ja sairas lomalla. Elsille todella tärkeä isoveli Topias ei juuri kotona käy. Elsin maailma romahtaa, kun hänelle selviää, että Topias käyttää huumeita. Yhtenä päivänä koulun pihamaalla Elsi törmää Kalleen, joka väittää tuntevansa Topiaksen ja tietävänsä, missä tämä hengailee. Kalle vie Elsin korsoon, jossa on vastassa bilekämppä. Kalle polttaa jointtia kuin röökiä ja tarjoaa Elsillekin. Kallen kanssa Elsin päihdekokeilut jatkuvat. Huumeet tuovat hyvän olon. Omat murheet unohtuvat, mutta tutuksi tulee myös nurja puoli. Laskuissa olo on aivan karmea. Ystävät ja perhe huomaavat muutoksen Elsissä ja riidat kotonakin kärjistyvät juuri ennen ylioppilaskirjoituksia. Rankka ja todentuntuinen kuvaus päihdemaailmasta suosittelisin 9-luokkalaisille ja sitä vanhemmille. Mila Teräksen Amiraali kertoo 17-vuotiaasta Niilosta. Niilo ei ole koskaan sopinut yhteen muottiin. Pikkukaupungissa normista poikkeamista ei ole katsottu hyvällä ja Niilo on kiusattu koulussa. Nyt aikuisuuden kynnyksellä hän pohtii omaa identiteettiään ja omia unelmiaan. Hän kirjaa ajatuksiaan muistivihkoon, usein runojen muodossa. Niilo asuu mumman ja ukin kanssa. Välit heihin on ihan lämpimät, vaikka isovanhemmat eivät nyt kaikkea ymmärräkään ja osaavat olla noloja. Erityisesti ukin kanssa on välillä vaikea keskustella. He onneksi löytävät yhteisen harrastuksen perhosten keräilystä. Niilon arjen täyttää kesätyö terveyskeskuksen siivousapulaisena. Duuni on ihan ok, mutta päivän kohokohta on aina nähdä kanttiinin myyjä Virna, jolla on aivan ihana hymy. Miten voikaan olla niin vaikea kertoa omista tunteistaan toiselle?
Niilon tärkein tukija on paras ystävä Mara. Valokuvaussessio Maran kanssa nostattaa Niilolla tunteet pintaan. Niilo ymmärtää, että harmaaseen massaan sulautuminen ei ole häntä varten, vaan glitter ja meikkaaminen mahtuvat hänen tyyliinsä siinä, missä muutkin jutut. Itseään ei todellakaan tarvitse määritellä tai lokeroida muita varten. Herkkä ja kaunis kirja ysiluokkalaisille ja sitä vanhemmille. Sitten esittelen vielä muutaman selkokirjan. Ensimmäinen on Tapani Pakken Jäätävää kyytiä. On nuorten dekkari, joka sijoittuu Hämeenlinnaan. 15-vuotias Archie ehdottaa Tanjalle, että he varastaisivat auton. Tanja epäröi, mutta niin vaan kaksikko pöllii punaisen jenkkiauton. Poliisit lähtevät pian perään. Tilanne mutkistuu, kun selviää, että auton takapenkillä on ruumis. Tarkemmin sanottuna mummo, synkkä ja hiljainen hahmo, joka kuitenkin katoaa yhtä nopeasti kuin oli sinne ilmestynytkin. Pian Tanja löytää jenkkiauton takapenkiltä puhelimen, joka soi. Puhelimessa mies ääni käskee palauttamaan auton ja äitinsä. Puheluita tulee lisää, jolloin Tanja ja Archie ymmärtävät, että rikolliset ovat heidän perässään. Alkaa jäätävä kyyti. Vauhdikas, jännittävä selkokirja yläkoululaisille. Sitten Raili Mikkasen Kunhan ei nukkuvaa puolikuollutta elämää teoksesta Selkomukautus. Tämän kirjan kertoja on 12-vuotias Elli. Hän on Minna Kantin tytär. Kirjassa Minna Kant on juuri jäänyt leskeksi ja muuttanut perheineen Jyväskylästä Kuopioon. Minna on 7 lapsen yksinhuoltaja, kauppias, toimittaja, näytelmäkirjailija ja yhteiskunnallinen vaikuttaja. Kant on voimakas luonne ja näkyvä hahmo Kuopiossa. Hän taistelee tyttöjen ja naisten oikeuksien ja tasa-arvon puolesta. Elli näkee, kuinka ne äidin ajatukset aiheuttavat paheksuntaa, ja hän saa siitä oman osansa kyllä tuntea. Tässä kirjassa käydään läpi Minna Kantin elämänvaiheita, mutta tutustutaan myös siihen Ellin ajattelumaailmaan. Hän haluaa itse päättää, mitä tekee elämässään, eikä seurata äidin jalanjälkiä. Ja juuri tässä asiassa äiti osaa häntä hyvin tukea. Suosittelisin 6-luokkalaisista ylöspäin kaiken ikäisille. Vielä viimeisenä Liina Stoltzin Sellainen kuin tahdon olla kertoo parikymppisestä Joelista. Joelin elämä on luisunut alamäkeä, sillä hän käyttää huumeita. Eräänä aamuna Joel herää eikä muista mitään edellisen illan tapahtumista. Häntä syytetään poliisin murhayrityksestä. Joel joutuu oikeuteen ja päätyy lopulta vankilaan. Vankilassa Joel tutustuu moniin tyyppeihin. Yksi vangeista ehdottaa Joelille bändin perustamista. Joel on aina pitänyt kitaran soitosta, joten hän innostuu tästä ideasta. Vankilassa Joel pääseekin esiintymään ja hänestä alkaa tuntumaan, että elämässä voisi olla muutakin sisältöä kuin huumeet. Myös Joelin perhe on tullut katsomaan häntä vankilaan ja he osoittavat tukensa Joelille. Tämä kirja on lyhyt ja varmaan sen vuoksi Helmet-kirjastojen selkokokoelmissa, mutta ei ole selkokielinen eikä valitettavasti kovin helppolukuinen. Sisältää myös paljon oikolukuvirheitä. Suosittelisin aihepiiristä kiinnostuneille lukijoille.